tällä meidän alalla, tällä kondisalalla, tai no leipurikondittajan alalla tehdään tosi niin kuin monipuolista, tosi fyysistä. Se tarvii olla vapaa, että jaksaa nostella niitä 20 kilon jauhosäkkejä. Käden taidoilla tehdään tosi paljon ja saa niin kuin käyttää omaa luovuutta. Tällä alalla tulee hyvin paljon uusia trendejä koko ajan. Ja niitä eri vaikutteita tulee ympäri Suomea ja sosiaalista mediasta ja no, maailmalta. Ja niissä sitten pyritään pysymään mukana ja kaikki eri raaka-aineita, eri tekniikoita, niin niitä sitten testataan ja pyritään pysymään siinä niin kuin trendissä ja menossa mukaan. Tuotekehittelyä on valtavasti. Siihen täytyy oikeastaan niin kuin itsekin paneutua sille, että pysyy niiden mukana ja pystyy niin kuin tarjoamaan niitä asiakkaille sitten tulevaisuudessa. No, parasta tällä alalla on ehkä se, että saa tosiaan toteuttaa itseään ja omaa luovuutta. Itsekin on semmoinen, että tykkään tehdä paljon niin kuin käsillä ja näyttää sitä omaa taitoa ja luovuutta. Ja saa niin kuin tehdä paljon erilaisia tuotteita ja kaikkea eri juttuja. Sekin on myös, että jos sä niin kuin onnistut jossakin työssä, sä oot itse siihen tyytyväinen ja sä saat asiakkaalle sitä palautetta, että hän on tykännyt tuotteesta, niin se kyllä antaa sitä boostia eteenpäin ja se niin kuin ruokkii paljon tätä niin kuin motivaatiota myös työtä kohtaan. Että näkee heti sen, että ootko sä onnistunut vai et. Mun lempileivonnainen oikeastaan on varmaan joku suklainen. Suklaa ei voi yhtään olla huono. Suklaa on parasta. Mä tykkään tosi paljon tehdä eri kakkuja. Niitä on mukava tehdä ja kun niissä saa niin kuin tosi paljon niitä kädentaitoja käyttää ja sitten niitä voi tehdä ihan tuhansia erilaisia ja saa sitä luovuutta ja kekseliäisyyttä käyttää niissä. Niin, ja ne ei ole niin kuin mitään hirveän monimutkaisia, tai no on niitäkin, mutta semmoiset yksinkertaiset kakut ja suklaaiset kakut on mun lemppareita. No, tällä alalla oikeastaan mut saa hakemaan se, että täällä saa tosi paljon niin toteuttaa itseä ja eikä sitä teoriaa niin paljon. Olen kyllä tyytyväinen, että en ole päiväkään katuun. Tästä tulee toivottavasti ammatti.